Joo, nyt, kyllä. Okei. Siinä on koti. Onko kaikilla koti? Onko teillä koti? Joo, on. Joo, kyllä, on. Kyllä, on koti. Kyllä, Sokiba. Millainen koti sulla on? Suomessa tai minun oma Joo, kotimassa? joo, vaikka täällä Suomessa, kyllä. Minä asun kerrostalossa. Joo, millainen koti sulla on? Onko se kodikas? Onko se valoisa? Onko se mukava? Joo, Joo. valoissa minulla Kyllä, on minulla on. 3 huonetta. Joo. Millainen? Okei. Valoisa. Mä kirjoitan vaikka Joo, noin. Joo. Mitä valoisa. tarkoittaa? Joo, Joo, sorry. tiedän. Mitä se tarkoittaa? Selitä. Valoisa. Valoisa. Se on milloin paljon valoa, joo? Kyllä, Esimerkiksi. kyllä. Joo. Joo, ei ole pimeä. Joo, Ei, joo, joo. ei. Ei Ei ole pimeää. Ei ole kyllä. pimeää, joo. Joo, se Päivällä on. on valoista. Kyllä. Valoissa koti. Onko se kodikas? Onko Paras kodikas? paikka. Ei. Kodikas. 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 Kodikas, se on kätevä esimerkiksi. Joo, Kodikas. kätevä. Se Kätevä. paikka, missä on mukava olla, se on kodikka. Olohuoneessa. Okei, kato, sinun koti, ei olohuone, koko koti, olohuone, makuuhuone, keittiö, vessa, sauna, koko koti kodikas, eli se on mukava paikka. Siellä on mukava olla. Ymmärrätkö, Sokiba? Kodikas. Ymmärrän. Kodikas mun mielestä tarkoittaa Englanniksi. Puhutko englantia? vähän. Cozy. Cozy. Kousi. Englanniksi. Joo, tämä. Kyllä. Kilometri. Okei, anteeksi. Mitä? Kilometri. Ei mitään. Englanniksi tämä sana ja sitten venäjäksi voin sanoa ujutni, kodikas. Eli mukava olla. Mukava olla. Joo, kodikas, koti. Ymmärrätkö Sokima vai et ymmärrä? Kodikas. Joo. Kodikas. Joo, ymmärrän. Kodikas tarkoittaa, ihmisille sopii paikka. Joo. Ja sinulla on mukava olo, kun sä Joo. oot kotona. Kyllä, se, koska sinun koti on kodikas. Joo. Mukava. Kyllä. Jo Kyllä. ihmisillä sopii paikka olohuone ja makaan sohvan päällä. Joo, kaikki sopii, kyllä. Jo sopii. Kaikki sopii. Jep. Joo. Entä tilava? Tilava? Tilava. Mikä tilava? Tatjana, apua. Sveta, apua. Tilava. Mitä tarkoittaa? Joo, minä voisin selittää. Tilava. Vladislav, joo, joo, ole hyvä. Joo, kiitos. Joo, tilava. Se on, kun paljon vapaa. Kyllä. Tila paljon paikka, jos sinä voit mennä, se on, Joo. joo, varmaan, nyt on, se on se. Ei ole pieni. Ei ole pieni, joo, se on, joo, se on Kyllä. helpompi, joo. Joo, joo. Suurempi. Suurempi. Joo, tilava, eli Joo. joo, kotona on, tai siinä on kodissa on paljon tilaa. Englanniksi a lot of space. Joo. Esimerkiksi olohuone on tilava. Iso, kyllä. Se on iso. Vessa on kapea, esimerkiksi. Joo,
Tai sitten, joo, se voi olla. Tai sitten, jos ei ole tilava, voi olla ahdas. Ahdas. Ahdas? Joo, tämmöinen vähän tilaa. Ahdas, pieni. Ahdas on liian pieni. Sokiva. Ahdas, joo, ahdas minulle uusi sana. Okei. Ahdas, liian pieni. Tosi pieni, liian pieni, ahdas, joo. Okei. Kyllä. Ja tilava on hyvin iso. Hyvin Joo. iso, aika iso, kyllä. Niin. Tosi iso tilava. Onko sinun koti ahdas vai tilava? Tilava. Tilava. 74 metriä. Okei. 74, joo. Joo. 74, joo. Kyllä. Kyllä, se on tämä hyvän kokoinen koti. Jep. Mulla täällä 89. Joo. 89 neliötä. Kyllä. Joo, pieni hetki. Vähän vaihdan paikkaa. Tällä lapsi tuli. Niin haittaa. Anteeksi. Joo, lapsi tuli katsomaan, että mitä äiti tekee. Kyllä. Okei. Joo. Tilava, ahdas, kodikas, valoisa, pimeä. Joo. Paras paikka oli huono. Olohuone. Okei. Joo. Miksi? Siksi valoissa ja sohva on sohvan päällä tällä hetkellä minä makaan. Okei. Sohva on mukava. Joo. Sohva on Pöytä. mukava. Kyllä. Ja sulla Pöytä. on. Televisio. Kyllä. Ja sulla on mukava olla. Kyllä. Joo, kotona mukava. Ja olohuoneessa. Joo. Mulla on mukava olla. Mulla on mukava olla olohuoneessa. Joo. Joo. Kyllä. Okei. Kiitos. Millaisessa talossa sinä asut, Vladislav? Pienessä talossa se on rivitalo. Rivitalossa. Joo. Okei. Kyllä. Yksi kerros. Joo. Sinä asut ensimmäisessä kerroksessa vai talossa vain yksi kerros? Talossa vain yksi kerros. Okei. Nyt ymmärrän. Jep. Joo. Eli yksi kerroksinen talo. Okei? Joo. Yksi kerroksinen talo. Yksi. Rivitalo. Kyllä. Nyt sano, millaisessa talossa asut? Sano. Tämä yksikerroksinen. Mä asun. Vladislav, sano. Joo. Mä asun yksikerroksessa. Vailla. Sessa. Missä? Joo, yksikerroksi. Sisessä. Sissä, rivitalossa. Rivitalossa, kyllä. Joo, yksikerroksinen, yksikerroksisessa rivitalossa. Joo, okei. Entä mitä jos kaksi? Kaksi kerrosta, kolme kerrosta. Kaksi? Kaksi? Kaksi kerro. Nen. Joo. Jos kaksi kerrosta, kaksi kerroksinen talo. Entä kolme? Tämä sama juttu. Ei sama juttu. Ei. Kolmannes? Ei. Kolmi. Ei kolme. Joo. Kolmi kerroksinen. Neljä?
Joo, se on vähän vaikeampi. Viisi, neljä, Neri. hyvä, neljä, Aha, neljä. kerroksinen. Mutta oli ensin neljä sano. Mihin meni pois j? Tämä on niin kuin, se on itsenäinen sana, Itsenäinen, joo. independent word, joo. Eli sinä muistat, aha, jos on neljä kerrosta talossa, sitten talo on nelikerroksinen. Okei? Okay. Jep. Joo. Mutta yksi ei ole vaikea, kaksi, kaksikerroksinen, viisikerroksinen, kuusikerroksinen. Joo, vain tämä. Kolme, neljä. Joo, kolmi, neli. Voinko sanoa ensimmäisessä kerroksessa? Se on eri juttu, se on eri asia. Kato. Ensimmäinen. Minä asun jo ensimmäisessä kerroksessa. Joo. Mutta jos sinä puhut talossa on esimerkiksi vain yksi kerros. Sinä puhut, se on yksikerroksinen talo. Joo, totta kai, okei. Kyllä, kyllä. Mutta jos talossa on viisi kerrosta ja sinä asut ensimmäisessä, sä puhut, joo, mä asun ensimmäisessä kerroksessa. Okei? Joo, ymmärsin, joo. Kyllä. Sokiva? Joo, kuule. Millaisessa talossa sinä asut? Kerrostalossa. Okei. Onko se yksikerroksinen? Ei, viidennessä kerroksessa. Joo. Eli talossa on viisi Joo. kerrosta. Joo. Viisikerroksinen talo. Viisi kerroksinen talo. Siinä asut Sokiba ensimmäisessä, Ei, toisessa, sinä. anteeksi. Joo. Anteeksi, opettaja. Talo on kuudes kerros. Okei. Minä asun viidennessä. No niin, kyllä. Uusi. Kuusikerroksinen talo. Kyllä. Asun. Anteeksi. Asun. Viidennessä Kyllä. Viidennessä kerroksessa minä kerroksessa. asun. Joo. Joo, asun viidennessä kerroksessa, kyllä. Kyllä. Joo. Hyvä. Tatjana. Kyllä, joo. Joo. Asutko Suomessa? Joo, minä asun Suomessa. Joo. Millaisessa talossa asut? Minun talo on nelikerroksinen kerrostalo. Minä asun kolmannessa kerroksessa. Kyllä, joo. Kuinka monta huonetta sun asunnossa on? Minun asunnossa on kaksi huonetta. Se on pieni asunto. Minä asun huoneessa keittiön kanssa, mutta minun tyttö asuu pienessä huoneessa. Okei, Tosi joo. Eli pieni. onko sinulla tupa, keittiö ja olohuone Joo, yhdessä? se on tupa, se on tupa. Tupa, keittiö. Place, your place. Keittiö, keittiö plus Olohuone. Kyllä, olohuone, joo. joo. Keittiö plus olohuone. Se on tupa, keittiö. Tupa, Tupakeittiö. keittiö. Kyllä. Studio, joo. English studio. Kyllä, Flat studio, oikein jo. joo. Joo, on oikein kyllä. Kaksi huonetta. Joo. Mikä olisi yksi sana suomeksi? Kaksi huonetta. Kaksio. Kyllä. Kaksio. Kyllä. Eli missä sinä asut? Missä? Minä Kaksio. asun Joo.
kaksi asunossa. Ei. Missä? Joo. Missä? Kaksiohuoneessa. Ei. Kaksioasunnossa. Kato, missä? Kaksio. Missä? Kaksio. Apua, Vladislav, Sveta, Soki, Kaksiossa. Makuuhuoneessa. Kaksiossa. Kaksio. Kaksiossa. Kyllä, kyllä. Joo, sinä voit sanoa, mulla on kaksio. Tai mä asun kaksiossa. Tätian. Joo. Joo, jo. Asun Joo. kaksiossa. Mulla on kaksio. Okei. Okay. Entä jos yksi Okei. huone? Yksi. Yksi osa, joo, yksi Joo. osa. Joo, se on yksiö. Yksiö. Yksi osa. Asun yksiössä. Minä Kyllä. asun yksi osa. Yksiössä, joo, Okei, kyllä. kiitos. Minä asun. Se on liian oikein. Too right. Eli mä asun tai asun yksiössä. Joo, kyllä. Mulla on yksiö. Okei, entä kolme? Kolme huonetta. Kolme osa. Joo, Hyvä. oikein kolme osa. Kyllä. Joo. Kolmio. Mä asun kolmiossa. Kolme Mulla on osa. kolmea. Entä neljä? Neljä Ehkä huonetta? neljä osa. Ei. Ei ole sana. Ei ole. Sinä puhut. Joo. Ei. Neliossa, Ei. Ei. Joo. neliota. Vain yksi. Kaksi ja kolme. Tätian. Joo, neljä ei, viisi ei. Yksi, kaksi, kolme. Joo, Joo. neljä huonetta ja sinä puhut, mun asunnossa on neljä huonetta. Joo, Neljä huone. kyllä, joo. Eli yksi, kaksi ja kolme. Neljä ei. Viisi ei, okei? Okei. Okay? Kyllä, kiitos. Joo. Tatjanalla on kaksio, kyllä. Joo. Onko sulla tilava kaksio, Tatjana, vai ahdas? Onko? Minusta on keksi. Ei ole, Keskikokoinen. joo, Joo. keskikokoinen, ei ole pieni, ei ole iso. Okei, okay, eli Hyvä. sopivan kokoinen. Sopivaa, koska minä Kyllä. asun vain minun tytären kanssa. Okei, Se okay, joo. on tarpeeksi, riitä. Joo, kahdelle, kyllä. Kahdelle ihmiselle Joo. kaksi. Joo, kahdelle ihmiselle on sopivan Stop. kokoinen Joo. asunto, koti. Kyllä. Okei, okay, kiitos. Kiitos paljon, Sveta. Kiitos. Joo. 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 Asutko rivitalossa, kerrostalossa vai omakotitalossa? Minä asun kerrostalossa. Joo. Onko se Viisi kierros sininen? talossa. Okei. Asun viisikerroksisessa Joo. talossa. Joo. Ja Kyllä. minä asun kolmannessa kerroksessa. Kyllä, joo. Tuota. Minulla on kolmio. Kolmea, joo, kolmea, kyllä. Milloin sä muutit sun kotiin? Milloin? Minä syntyi Okei. siellä. Okay. Okei, okay. Eli se on tämmöinen pysyvä sinun koti. Pysyvä, koko ajan sama Joo, minä asun paikkansa. koko ajan. Kyllä, koko ajan. Joo. Jolla. Joo. Olen asunut tässä kodissa koko elämäni. Joo. Olen asunut Tässä tässä kodissa
Tässä kodissa koko ajan. Koko ajan, joo, tai koko elämäni, all Koko my elämäni. life. Joo, Joo. koko elämäni, kyllä. Joo. Millainen koti sulla on? Millainen? Minusta tarpeeksi ahdas. Ahdas, aha. Joo. Ja kolmea ja ahdas. Joo, Joo. minulla on neljä ihmistä asuvaa asunnossa, tässä Joo, asunnossa. neljä asukasta. Joo. Kuka on asukas, Sveta? Asukas, joo. Asukas. Minun äiti, minun poika ja minun tyttö. Joo, eli asukas, se ihminen, joka asuu täällä. Esimerkiksi Joo. asunnossa tässä talossa, kyllä. Joo, joo. Neljä, sorry, neljä ihmistä asuu. Joo, ei asuvat. Neljä ihmistä asuu. Joo. Asuu asunnossa. Kyllä. Joo. Okei. Millaisia taloja sinun kotimaassa on? Tämä. Millaisia taloja sinun kotimaassa on? En tiedä, viisi kerroksessa. Rivitaloja, onko rivitaloja siellä, onko omakotitaloja paljon, onko kerrostaloja, paritaloja sun kotimaassa? Joo. Mun kotimaassa. Joo. Minun kotimaassa On. on kerrostalo, Paljon mun kerros. paljon Kerros. kerrostalo Taloja, kyllä. kaupungista. Joo. Mun kotimaassa. Mun kotimaassa. Kaupunkeissa on Suuri paljon. kaupungissa. Okei, joo. Isoissa, mä kirjoitan noin. Isoissa Isoissa kaupungeissa. kaupunkeissa on paljon kerrostaloja. Joo, kyllä. Entä Suomessa? No Suomessa on, kyllä. Kaupunkeissa, jossain kaupunkin keskustassa on paljon kerrostaloja. Mutta Suomessa on myös paljon minkälaisia taloja? No, yksi tai kaksi kerrostaloja. Rivitaloja, omakotitaloja, Joo, joo. kyllä, paritalo. Mitä tarkoittaa paritalo? Paritalo. No, minä... minä... Varmaan se on yksi talo, jossa asuvat kaksi perhettä. Kyllä, Joo. kyllä. Samassa talossa asuu kaksi perhettä. Jep, kyllä, paritalo. Onko se hyvä? Sokipa, onko hyvä paritalo? Jos Okei. ne ovat sinun just, jos Okei. joo, Joo, joo. Jos on hyvä naapuri joo. seinän takana, joo, sitten se on hyvä, mutta jos on huono naapuri, Sokiba, mitä Kule. mieltä olet? Onko paritalo hyvä? En tiedä, en vielä asunut paritalossa, mutta minä tiedän, rauhallinen perhe on ja hyvä asu. Kyllä, kyllä. Joo, jos on hyvä, rauhallinen perhe, kyllä. Tämmöinen tavallinen. Tärkeä. Joo, se on tärkeä asia, kyllä. Entä sinun kotimaassa, Sokipa? Minun Onko? kotimaa, joo, Okei. minun kotimaahan, Kotimaassa? kotimaassa minulla on iso omakotitalo, tosi iso. Okei.
Joo. Entä muilla ihmisillä? On siis, missä ne muut asuu? Onko kerrostaloja, rivitaloja? Joo, kaikki oma kotitalo, rivitalo, siellä ei ole kerrostalo. Minä asun kylässä. Okei, joo. Soin, joo. Onko pieni kylä? Ei, iso, Iso iso kylä, kaikilla, joo. okei. Ja kaikki asuu omakotitaloissa? Joo, Joo. koko 800 kilometriä, mitä? Kvadraatmetri, mitä se? 800. Joo, oikein. Oho, se on todella iso, se on todella Joo, tilava todella. sitten. Kuusi huonetta ja iso olohuone, kaksi. 800, soki, Joo, 8, oho, 800. neliötä. Joo, oikein. Iso. Se on valtavan iso, suuri, valtavan iso kyllä talo. Joo. Okei, joo, Tällä tosi tosi tilava. hetkellä minä suoran video katsomaan. En ymmärrä. Nyt Tällä minä hetkellä. Suomessa Joo. asun ja Okei. minun Uzbekistanissa videokamera laittaa ja suoraan katso Okei. tässä. Sä voit nähdä, mitä Joo. siellä tapahtuu. Joo, oikein. Joo. Kyllä. Onko se valvontakamera? Kamera. Eli, Valvonta. että miksi sinä katsot? Miksi se on tärkeää sinulle, että sinä katsot ja näet, mitä siellä tapahtuu? Mies haluaa, siksi Okei. siellä ei ole ihmisiä asu minun talossa. Sen takia me haluaa katsomme. Okei, joo, vissiin se on valvontakamera. Joo, Joo. kyllä, joo. Kiitos, sokiva. Kiitos paljon. Oli hyvä. Joo. Onko sulla naapuri? Kuka haluaisi puhua? Kerro vähän sun naapurista. Kuka haluaa puhua? Minä Ole haluaisin. hyvä. Onko sulla naapuri? Joo, naapuri tosi hyvä ihminen ja joskus minä keskustelen heidän kanssa, Joo, mitä onko se tapahtuu ihmis? kadulla ja mitä uutisia kadulla minä kysyn. Onko suomalainen? Ei. Minun Aha. kotimaahan naapurista. Joo. Entä täällä Suomessa? Suomessa on naapuri Eli? nainen, vanha nainen on. Joskus minä tapaaminen hänen kanssa ja joskus keskustelin Kyllä. pieni. Joo, vähän. Eli asuuko mummo siellä? Joo. Sun naapuri on mummo. Joo. Okei, Joo. kyllä. Joo. Onko se helppoa keskustella, jutella suomalaisen kanssa? Onko helppoa? Joo, helppo, mutta joskus minä vaarin puhu, minä Joo. uion vähän. Okei. Kyllä, sinä ujostelet. Joo. Joo, ujostella, verbi. Joo. Mitä tehdä? Joo, ujostelen, mutta kannattaa Urita. puhua. Yrittää, kyllä, joo, Joo. kyllä. Naapuri. Esimerkiksi mulla on pariskunta, mun naapuri. Mitä tarkoittaa pariskunta? Hyvä ihminen. Ei. Ei, Oho. pariskunta, se Vladislav, on, apua. joo, Joo. pariskunta, ne ovat naimisissa. Joo, Ihmiset, pariskunta. joo. En tiedä, onko naimisissa, mutta
Kaksi. Joo, varmaan. Joo, Mistä? Joo, joo. Heillä on rakkaus. Et, Ei mutta ole. ei valmatta. Ei välttämättä. En tiedä, onko rakkautta, mutta kyllä. Kaksi ihmistä, joo. Asun. Joo, asuu yhdessä kyllä mies plus nainen tai nainen voi olla plus nainen, kaksi naista tai sitten kaksi miestä. Miksi ei mies ja mies? Joo. Ja Vladislav on oikeassa. Nämä ihmiset eivät ole ystäviä. Yleensä kyllä on rakkautta. Sokiba, ymmärrätkö? Rakkaus. Rakastan? Kyllä, Joo, kyllä. tiedän. Joo. Rakastan sinua esimerkiksi. Kyllä, kyllä. Joo. Rakkaus, eli on yleensä kyllä rakkautta. Joo, jos on pariskunta. Kyllä, okei. Okay. Hyvä. No, naapurit, en minä kyllä, en juttele paljon valitettavasti. Ehkä sen takia, että omakotitalo, Joo. mä asun täällä omakotitalossa ja sitten naapuri asuu omakotitalossa, että heippa ja ei mitään muuta. Joo, Joo. vain tervehdin, Joo. tervehdin, joo, moikkaan, moikata, verbi, joo, Joo. mä moikkaan, että moi ja Vain. joo, vain, kyllä, kyllä, valitettavasti. Jep. Onko sulla parveke, piha, On, kerro? on, on, parveki on. Joo, missä? Kerro, mun asunnossa. Missä? Olohuoneen edessä. Okei, eli onko sulla parveke? Joo, mun asunnossa on parveke, kyllä. Mitä sä teet siellä parvekkeella? Mies joskus tupakoi käyn Okei. vielä. Joo, sun mies tupakoi, Joo. polttaa tupakka, Joo. kyllä. Joo, entä kesällä? Kesällä. Kesällä. Joo, kun aurinko tai Joo. Vaatit pois, katso ikkunasta ja aurinko tulee ja nautin. okei, eli sä nautit aurinkosta Joo, kesällä. Joo. nautin, joo. Kyllä, nautin mistä? Aurinkosta. Kyllä, parveke. Mulla ei ole parveketta, mutta on terassi. Terassi, joo. Mä voin istua terassilla ja myös voin nauttia aurinkosta ja kesästä, kyllä. Joo. Mikä on ero parveke ja terassi? Jos on omakotitalossa toinen kerros, onko se parveke tai terassi? Parveke. Joo, parveke, kyllä. Jos on omakotitalo ja se on kaksikerroksinen, joo, ja toisessa kerroksessa se ylä, se on, ei ole toinen kerros, se on ala ja ylä, yläkerros. Yläkerroksessa parveke, ei terassi. Martin. Joo, kiitos. Ja mä Ymmärrän. voin näyttää, koska terassi se on ihan niin kuin eri asia. Hetkonen, jos mä pääsen, pääsenkö mä jonnekin? Kyllä, minä pääsen. Eli joo, terassi on, se on tämmöinen, mä oon terassi, Martin. Joo, kyllä. Joo, Ymmärrän se on nyt. terassi, kyllä. Ja sitten parveke on parveke. Onko tässä? Olisiko? Joo. Kyllä. Kato, kuinka kaunis tämä. Ei enää. Missä se oli? Missä se oli? Aha, tämä. Onko kaunis Joo, talo? Joo, on. joo. Mikä tämä on? Tämä.
Alas. Joo, se Uima-alas. on ulko, pore, allas. Joo, Ulkoporeamis. ulko, pore, allas tai pore, allas. Miksi ulko? Koska se on ulkona, ei ole sisällä. Kyllä, joo. Se on pore allas, se on tosi kiva kyllä. Kiva. Ja sitten tässä on parveke, joo. Joo. Tuossa, joo. Ja Toinen tässä tämä on puolustus. terassi, joo. Pore allas on terassella, kyllä. Okei. Okay. Jos tämä pore alas on, mitä se on, vavos sisällä, onko se eri nimi? Jacuzzi, onko Ei Suomen se, nimi? ei, se on poreallas. Pore, Poreallas. okei, Kyllä, kyllä. Joo, se on poreallas. Joo. Jacuzzi eri uimahallin sisällä on mun mielestä jacuzzi eri Se on paikka. sama. Se on sama. Sama Onko sana. Sama sana. The same word. Joo. Se on poreallas, kyllä. Jacuzzi tarkoittaa sähköinen. Joo, mutta tämä on myös niin kuin, on poreita ja on valoa sokiva. Joo, eli se on poreallas tämä ja uimahallissa on myös poreallas. Kyllä. Kuuletko? Joo, kuulen. Joo. Eli jos suomenkielinen sana on pore allas. Joo. Kyllä. Ja voi olla palju. Se on vähän eri juttu. Ei ole pore allas, vaan palju. Palju on tämä. Okei? Okay? Tämä. Joo. Joo. Palju, kylpy, tynnyri. No, suomalainen yleensä sanoo palju. Joo, se on paljon. Mulla oli, mutta nyt ei ole enää. Mä myin sen. Myydä. Kyllä. Okei. Vladislav. Joo. Joo. Tämä kysymys, että kenen kanssa sä asut? No, mä oon opiskelija ja mä asun koulun asunnossa ja siksi mun naapurit ovat Opiskelee asunnossa, kyllä. Joo. Joo. naapurit ovat opiskelijat. Joo. Yksi naapuri. No, minun rivitalossa on Joo. neljä huonetta. Ja Joo. jokaisessa huoneessa asuu kaksi ihmistä. Siksi minulla on seitsemän naapuria. Okei. Seitsemän naapuria, eli kaikki mun naapurit on opiskelijoita. On, Joo, tai totta ovat kai. opiskelijoita. Kyllä, kyllä. Ja sinä asut opiskelija-asunnossa. Joo. Joo. Onko se kallis vai onko se ilmainen? Se on ilmeinen, koska Okay. Joo. mä asun odota hetki kylässä maaseudun alueella. Okei. Siksi tässä ei niin paljon ihmistä ja koulu. Kyllä. Se on ilmeinen. Okei, eli sun Joo. ei tarvi Ei maksaa. tarvitse maksaa. Joo, kyllä, joo. Sinun huoneessa, joo, onko toinen Mitä joku toinen? toinen sun kanssa? Joo, Vai joo. on? Okei, Joo. kyllä. Kyllä, eli sinä et asu yksin. Valitettavasti ei. Joo, sulla on kaveri siellä, kyllä. Joo, se on Joo. ongelma. Joo, se on ongelma, totta kai. Joo. Miksi se on ongelma sun naapuri? No, koska Tai siis sun kaveri? sun tarvitsee puhua kaverin kanssa, jos sinä haluat osallistua
Pussi Joo, esimerkiksi. minä, Vladislav, sinä puhut, sun tarvitse puhua, jos sinä, No, se minä on, en. joo, se on esimerkki. Minun tarvitsee. Joo, Joo. eli ei sinun, ei minun, sä voit puhua. No, tarvitse puhua, tai täytyy puhua. Joo, ei sinun tarvitse sanoa minun, sinun, joo. Joo, se on ongelma. Minä muistan. Joo, minä tarvitsen sinun, a minun tarvitsen. Joo, kato. Look, kato. Joo, joo. Ei minun, ei sinun. Valitettavasti täytyy puhua tai jutella, en tiedä, vaikka voi olla jutella sen tai hänen kanssa. Joo. Eli ei minun, ei sinun, täytyy. Okay, täytyy joo. Puhua jo sen kanssa. Ja mikä oli toinen, että mitä sä sanoit? Jos mä haluan osallistua esimerkiksi Suomen kurssiin, joo. Koska mun naapuri voi häiritse minua. Aha, okei. Okay. Siksi tarvitsee jutella. Sä haluat oma rauhaa. No joo. Kyllä. No joo, kaikki, kyllä kaikki me halutaan sitä oma rauhaa, kyllä. Ja tässä vieressä on koko ajan kaveri. Kyllä, joo, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, Tatjana. Joo. Joo, kerro meille, mitä sulla on keittiössä? Minun keittiö on ihan iso paikka, koska melkein on kuusi toista neljöta, joo. Joo. Joo, mitä sinulla on keittiössä? Onko jääkaappi? Onko? Joo, minä asun siellä, koska se on tupakeittiö. Ja siellä on minun sänkyä. Joo. Okei. Ja pöytä, tuolet, kukat, tosi hyvä paikka minulle. Kyllä, okei. Eli joo, minä kirjoitan pieni hetki. Joo. Mun keittiössä, mulla on välillä se ääni katoaa, ääni, koska opettaja ja opeta paljon. Mun keittiössä, ei, mun tupakeittiössä on. On sänky. Joo, on sänky. Okei. Joo. Onko ruokapöytä? Pöytä. Joo, ruokapöytä. Ruokapöytä. Ja sohvapöytä. Pöytä. Okay. Joo, sohvapöytä. Ja tuolet. Enkä monta. Tuolet. Joo. Neljä tuoleja. Joo, ruokapöytä, neljä tuoleja. Kyllä. Onko liesi, onko jääkaappi, onko mikro keittiössä? Jääkaappi on, mikro ei ole. Joo. Jääkaappi, ja liesi. Pakastin. Joo. Erikseen. Jääkaappi ja pakastin erikseen. Jääkaappi ja pakastin. Joo. Uudessa. Jääkaappi. Jääkaappi, kyllä. Onko liesi, Tatjana? Liesi? Joo, liesi on tosi hyvä paikka, koska minun keittiö on uusi, koska joo. Kun joo. Minä muutin asunnon, joo, siellä on tosi hyvä remontio.
On, tosi hyvä remontio. Ja Joo. kaikki Rempa. huonekalut Remontti. on uusia. Joo. Joo. Tämä. Liese. Lies, joo. Tätian. Hella, Liese. myös hella. Joo. Lies, Kyllä. esimerkiksi yksi kuva ja kaksi kuva. Kyllä. Kuva, Kyllä. kaksi kuva. Joo, Joo. joo. Kella, Tosi hyvä. tai liese. Kyllä. Kyllä. Ja se on hyvä. Hella se on liesi plus uuni. Joo, oikein. Kyllä, kyllä. Mutta tämä ei ole huonekalu. Tämä on kodin kone. Kodin Kodin kone. kone, joo. Kyllä. Onko Joo, sulla paljon mutta kodin kone? Sorry. Puhuva. paljon Kodin koneita. Paljon. ei ole paljon Joo. kodinkoneita. Minulla on liesi, jakaappi, imuroi. Minulla ei ole pesukoneita, koska minun kerrostalossa kerroksessa on pesutupa, siellä on pesukoneita. Kyllä, tiedän. Joo, mun tyttö asuu, vanhin tyttö asuu kaupungin Joo. keskustassa ja kerrostalossa sama juttu, kyllä. Miksi sulla ei ole mikroa? Tätiana. Miksi sinä Miksi en ymmärrä? sulla ei ole mikroa? Mikro. En tiedä, koska ei tarvitse mikroa. Okei, joo. Mä en tarvi sitä. Joo. Ja that's it. Ja siinä kaikki. Kyllä, en tarvi sitä. Mun vanhemmat Tarvitsen. esimerkiksi, joo, mun vanhemmat, äiti ja iskä, ei ne tarvi sitä, ei käytä mikroa, Joo, ei ei kautta, kiinnosta. en Joo, kautta. en tarvi sitä, en käytä sitä ja kyllä, kiitos, Kiitos. kiitos, joo. Martin? Martin, Joo, kyllä. joo. Joo, kerro, mitä sulla on olohuoneessa? Olohuoneessa minulla on sohvapöytä. Ei ole tuoli, mutta se on niin kuin palo, pehmeä palo. Ja voin istua siellä. Se toimii niin kuin tuoli, mutta ei ole tuoli, ei ole puu. On vain palo ja se on tosi pehmeä. Saanko mä, joo, mä näytän. Sakkituoli, right? Joo, kyllä. Sakkituoli. Joo. Voisi olla säkkituoli. Se on Kyllä, niin kuin palo. kyllä. Joo, mun pojalla on tuommoinen, kato, sakkituoli. Onko se Joo, jotain semmoista? samanlainen. Joo. Joo, Se joo, on joo. tosi onko kodikas? Pehmeä, Comfortable. pehmeä Pehmeä. ja joo, pehmeä ja mukava. In this Mukava, case, joo. tässä Kyllä. tapauksessa joo, mukava. Joo. Joo. Ei, kodikas. Ei, ei. Joo, pehmeä ja mukava. Kyllä. Okei. Okay. Sorry. Puolisoni rakastaa sitä, koska jos hän istuu sopoa ja hän katsoo jotain, hän voi nukahtaa. Mutta jos Okei. hän istuu tämän tuolin, hän katsoo koko filmi. Kyllä, joo. Joo. Eli mun puoliso istuu missä? Anteeksi. Säkki tuoli. Säkki puolella. Joo, joo. Puolissa, en tiedä. No, sä voit... Puolella, koska on päälle. Joo. Ja sitten miten sä sanoit, filmi? Leffa? Leffa, Leffa. joo. Joo. Kyllä. Että sitten hän katsoo koko leffan. Joo. Kyllä. Koko leffan. Kyllä. Ja
Ei nukahda. Joo. Kyllä. Ei nuku. Nukahta. Okei. Onko mitä muuta sun olohuoneessa? Esimerkiksi PV-taso? Onko Joo. Meillä on TV-taso, lattialankoi? Joo, joo. musiikkisysteemi, Ja Sub-Woofer. stereo. Onko? Stereo, joo. Joo. Stereo-systeemi. Stereo. Ja Kyllä. akvaario. Meillä on Akvaario. akvaario ja Joo, ehkä 10 kauat sisällä. joo. Kyllä, joo. 10 kalaa, joo. Noin. Akvaario. En tiedä tarkkaan, mutta noin 10. Joo. Tykkäätkö sä näistä, tästä akvaariosta? Joo, minä tykkään. Me ostimme niitä, koska meillä on pieni poika. Ja minun ja puolisoni meillä oli ajatus, että jos meillä on joku, jos hän on joku tehtävä joka Okay. päivä, Kyllä. hän tekee tämä, mitä se on, joka Syöttö. päivä tekeminen, joo. Ja me Syöttö. ostimme niitä, koska idea oli, että hän syötä kauat. Okei. Joo, että Mutta hän unohtaa, ja itse asiassa vaimoni, että syötä kauat, mutta joo. okei, Me kyllä. ostimme niitä lapsille. Joo. Olisiko sulla yksi lapsi vai montako? Joo, Oliko yksi yksi lapsi. lapsi? Joo. Joo. Minkä ikäinen? 5-vuotias. Viisivuotias poika? Joo, kyllä, poika. On poika. Kyllä. Se voisi olla tämmöinen tehtävä, kyllä. Se niin kuin, Joo. että lapsi tekisi vähän kotitöitä esimerkiksi. Se ei ole vaikea, vain Joo. syöttää Joo. kaloja. Ei Kyllä. ole vaikea, mutta hän pitäisi muistaa, me oli, että teemme joku rutiini hänelle, että joka päivä hänellä on joka tehtävä, että Kyllä. hän pitäisi tehdä. No, sinä voit muistuttaa. Kyllä, Joo. sinä voit sanoa, Joo. että hei, muistatko, että joo, kaloilla on nälkä. Joo. Joo. Voitko sä syöttää? Mitä kieltä puhutte kotona? Bulgaria. Okei. Ei suomen kieltä siis. Ei, minä ja minun puoliso olemme bulgarialaiset. Ja Kyllä. kotona puhumme bulgaria, koska jos puhumme Äidin suomea, kieltä. sitten meidän lapsi ei voi opiskella bulgaria. Joo, kyllä. Se on ihan normaalia kyllä minusta, että kotona te puhutte äidinkieltä. Jep, Joo. kyllä. Onko sulla mukava koti? Onko se kodikas? Kyllä se on kodikas. Me asumme vuokra-asunnossa. Okei. Talossa on 8 kerrosta. Kerrosta, Ja joo. me asumme neljäksessä. Neljännessä. Joo, Neljännessä neljännessä. kerroksessa. Kerroksessa. Joo. Kyllä. Joo, neljännessä kerroksessa. Joo. Miksi vuokra? Koska on tosi kallis ostaa oma asunto. Kyllä. Ehkä Joo. muutama vuoden jälkeen voimme ostaa, mutta nyt Joo. asumme vuokralla. Vuokralla, kyllä. Joo. Ja Ymmärrän kyllä täysin. Joo. toinen asia, että jos ostamme jotain, meidän pitäisi asua samassa paikassa pitkä aika. Mutta nyt koska nyt asumme Espoossa, mutta esimerkiksi jos haluamme muuttaa Helsinkiin, on tosi helppo. Joo. Mutta Missä jos nyt, asunto on missä anteeksi, meidän, joo, missä Espoossa. kaupungissa? Espoossa. Okei, Espoossa, joo. kyllä. Mutta Ja mihin haluaisit sitten Helsinkiin muuttaa? Joo, Haluaisitko? se oli vain esimerkki, mutta jos haluamme muuttaa Helsinkiin tai jos haluamme muuttaa Joo. vähän, mitä se on, kylässä, kyliin.
En Pienessä ymmärrä. kaupungissa. Pienessä kaupungissa, kyllä. Joo. No, jos pieni kaupunki, sitten jos hän muuttaa pienen kaupunkin. Joo. Jos on Joo. kylä, no se sitten maaseutu. Okei, sitten Maalle. pienin kaupunkiin. Pienen. Okei, joo. Joo, Ja joo. se on Kyllä. tosi helppo, jos Kyllä. haluamme. Joo, kyllä, okei. Okay. No vähän me juteltiin tänään, ei, mä luulen, että ei mitään, ei ollut vaikea teille. Kiitoksia paljon. Vähän juteltiin, Kiitos. puhuttiin, joo, Kiitos, puhuimme, kiitos. joo, juttelimme, kiitoksia. Joo, toivottavasti, se on tosi tärkeä paikka, se on tosi tärkeä ihmiselle se koti. Joo. Kyllä. Niin Suomessa sanotaan, koti on kullan kallis. Tämmöinen sanonta. Koti on kullan kallis. Kullan. Joo, kulta, Joo. gold. Joo. Joo. Ja se on sanonta. Niin sanotaan. Joo, like this they say. Joo, koti on kullan kallis ja se on tosi tärkeä paikka. Toivottavasti jokaisella on, teillä ja kaikilla ihmisillä on se koti. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Ja nähdään. Nähdään. Kiitos. Minä haluaisin Kiitos, seuraava Heba. kerta. Moikka, moi. Kiitos. Nähdään.